Huolelliset laukaukset. Tuolla on 10 metriä tilaa pois sitä sivurialta pomppia. Ota pois vaan. Hyvä yritys. Nopee heti! Heitto! Ei oo ku heitto. Sanottiinko pelaajille se heitto? Potku. Nopea Ruffe, pyydä nopea vaan. Pallo heti peli aina sivureille. Taistele pallo itelle! Ruffe, auta Emeli Eino lähemmäksi! Auta lähemmäksi sinne! Vastaa Kaapo, hyvä! Avaa pitkä Kaapo, Koko ajan pallon mukana! Käsistä vaan! Hyvä! Aapo Eino kapealle! Hyvä Aaro, mene vaan! Aapo selän takana! Seuraa! Ruffe! Ruffe! Täällä on hyvä yritys! Hyvä pojat! Täytyy seurata se poika! Kädestä tai... Ja nyt liike! Päälle Niklas, päälle! Vaaro! Kulma on! Muistakaa Aapo ja Ruffe, miten mennään sinne kulmatilanteeseen? Jää ylös vaan. Vaaro, ota mies maali. Niklas jää ylös. Se on hyvä. Käänny Aaro, käänny. Vauhilla Aapo! Eetu vähän maalille päin, omalle maalille päin. Joo, hyvä oli. Aapo, enempi siihen eteen! Nyt on tullut kumpikin ihan taakse! Enempi siihen etutolpalle päin, sinä! Etutolpalle! Sanopa, mä oon ees sen lyö. Takara. Eetu, ottaa se 18. Taistele! Siinä. Hyvä taistelu! Kapeena. Tää ei heilu niin paljon. Kapeena. Eino selän takana! Kapeena. Tääkää mulle. Hieno avaus. Nopee! Käänny. Ville vähän sisään, vähän keskelle sinne. Siellä on 18 kiinni, hyvä. Pallopeliin. Ottakaa paikka. Ei noin helposti! Hyvä maalivahti, hyvä Aapo, hyvä torjunta! Seuraa Peikka, oma Ruffe peruta! Hyvä Ville, nyt me. Seuraa Ruffe! Aapo seuraa! Ei tuu ohi! Ei tuu, hyvä! Hyvä oli. Ville, vedä siitä, se on Eino selän takana, Ruffe keskeltä. Ruffe keskeltä, poika. Aaro, käänny. Käänny Aaro. Katso kuka sulla on. Noin. Täytyy seurata omaa poikaa. Hei! Aapo, nyt selän takana on! Hyvä Eetu, se on hyvä paikka. Vielä vaan Niklas, vielä vaan. Hyvä yritys. Hyvä idea ykkösellä pelata. Hyvä. Hyvä Aapo, jatka juoksu aina suoraan maaliin astille vaan. Hyvä. Jäikka, muista mistä lähtö. Mistä lähtö? Uudestaan heti oma paikko. Katse palloon. Ruffe. Reippaammin. Jää pelaamatta muuten tilanne. Pyydä väliin. Päälle Ville, päälle, älä päästä. Hyvä Kaapo. Ei yhtään kävelyaskelta siellä. Nopeasti vaan. Eikka, liike vaan. Pelaa vapaaksi sitten. Ville, tule herreillä pojat. Hyvä syöttö Ville, mene Niklas. Eino vielä. Ruffe ei voi sinne jäädä kävelemään. Tuutko se vaihtoon? Vielä. Tänne sitten. Vielä Niklas, no. hyvä. Nopea, juokse. Tuleva. Seuraava vaihto valmistautuu. Ville, alas Ville. Älä välitä niistä, jos vieletään sitten otetaan. Valmistaudu seuraavaan vaihtoon. Hyvä oli. Pidä kapea. Käänny. Ja pallo. Joo, pistä se pallo liikkeelle. Sä voisit kääntää kans niitä hioi, kun sä liputtaa niitten kanssa aina, mutta jos niitä pari kertaa kääntäis. Hihat. Eetu, muista sun paikka. Älä liputa niitä. Nemo, sä oot keskushyökkäjä, sä oot ylimpänä siellä. Aapo oma laita. Pieni porrastus sinne täytyy olla. Niklas jää.
Op, Nemo, nyt sä vähän otat siitä puolivälistä kiinni sen pojan. Sovit? Ei. Ei viereen, välistä se väli pois. Nemo, ei pojan viereen, vaan väli pois. Et jos otat tämän, niin tää jää vapaaksi. Ottakaa ylhäältä. Aaro, käänny. Hyvä. Keskity peliin. Sinne vaihtopenkille. Sinne pakkien välille. Heitte vaaralla. Perä. Hei. Aaro, sinne niin. Hyvä. Aaro. Hereille. Vielä enemmän kuin tuomassa pallon. Se on täällä hakemassa. Silloin se hyökkää. Pallo keskeen jatketaan. Hei. Tupe uudestaan vaan ei haittaa. Pyydä Tupe. Nyt tulee liian iso väli tähän. Liike. Tupe, sun täytyy sit ehtiä, jos sä tuut siinä taakse jää yksi poika. Aapo Eino, liike. Huolella! Erikoistilanne, ei se voi antaa luovuttausta saman tien. Nemo, ota puolivälistä ne pois, justiin noin. Mene vaan. Noin. Eetu. Anna heti, Nemo. Eetu vaihtoon nopeasti. Vielä Aaro, vielä. Alas Ville, alas. Haasta! Oi. Keskellä syö sisältä vielä syö. Nyt huolella kulmaa. Eikö se ollut sivurauha? Ei, huolella. Mun mielestä oli toi renni. Hyvä, mene Aaro, mene. Mene. Aapo, kovaa! Syöttö. Hyvä. Sivuverkon kautta. Joo, niin taas meni. Ei noin kovaa saa laukua, menee verkko rikki. Kääntykää, Niklas Aaro, kääntykää. Ja ylös, Niklas. 8 minuuttia. Joo, hyvä. Rosuneeli, Aaro, vähän alaspäin. Ole mies, maalilla. Kolmikko valmiina, seuraavasta vaihtoa. Vastaa Kaapo, hyvä. Tuo täytyy saada maali. Siinä ei ole ketään muuta edessä kuin maalivat, joka hyppää teidän edessä. Niin paljon nyt on harjoiteltu. Niin pallo pannaan Hyökkäysvaihto! Ja tuokko! Tupe kans! Äkkiä! Kulma potku! Nemo huolella viimeistely. Meneekö Ruffe vai jatkaako Nemo? Mene. Nyt se työtä sinne. Odota Teemu! Maalille vaan! Se on hyvä paikka. Nyt ei meni kiire. Ruffe maalille! Niklas! Tuu nopea. Onks Teemulla aita ja Ruffe keskellä? Kapeammalle Teemu. Tulee Eli. Hyvä. Sille käy tämmöinen. No niin, okei. Aaro vastaa. Päälle Eli. Hei, älä päästä. Taistele takaisin se! Vielä Ville, ota. Hyvä. Siellä vielä. Kaapo sun. Aidat tulee tiukasti pois. Meillä pitäisi olla 10 maalia. Baader, seuraa oma laitto! Missä se poika on? Hyvä. Sun Aaro. Yksi vaan sinne päälle. Ei kahta. Hyvä oli. Ruffe ja Baader, sopikaa yksi sinne päälle kerralla, ei vierekkäin. Teemu seuraa oma mies. Aaro ylös. Sille ei tuu pallo, ei tarvitse viereen tulla. Se pallo ei tuu sille. Seuraa minne se liikkuu. Ville ylöspäin, ei keskelle. Hyvä. Perään!
Älä kävele! Hyvä Ville! Eli Suno Eli. Hyvä. Älä hyppää! Käänny Anni, käänny, tulee. Hyvä Teemu! Hyvä Teemu vielä! Vielä yli on. Pelaa Teemu nopee! Emeli pyydä! Nopee! Anna nopee! Nopee! Nopee vaan pallopeli! Haltuun. Tai päättäväinen laukaus. Nyt se on semmonen vaan roiskaisu Emeli sinne päin. Emeli. Siinä täytyy olla joko laukaus tai syöttö sille. Ei niinku luovuta sitä toiselle pojalle. Aaro, hae paikkaa vähän, ettei syöttää. Sä oot siellä miehen takana. Teemu, Ruffe yrittää karvata. Jos Ruffe on siinä, sä jäät tukemaan. Ja perään Ruffe, perään! Hyvä Eli. Puolella! Vielä menee pojat, kärsivällisyyttä vaan. Pää pystyy ja kärsivällinen. Älä mene siihen helppoon harhautukseen hyppäämällä. Nyt ylöspäin Eli. Hyvä. Menkää, mene Ville, mene.